Hyvää iltaa minullekin, minun puolestani kaikkien. Meillä on nyt niin, että 500 tilaajaa meni rikki ja kaikki ne ovat nyt osissa. Me muutimme asioita toisiksi ja itsemme muualle, eli saman katon alle. Nyt asumme siis sillan alla ja 100 000 tilaajaa meni myös rikki. Kaikki on rikki. Ja niin kuin isoisän setäni kissani ehkä sanoi, vierivä sipuli ei siivilöidy. Voi jumalauta! Saatanan keiorkkiat! Saatanan keiorkkiat ei pysty edes kerran kuussa tekemään kunnon videota! Jos nyt sitten parin päivän päästä ees!